suomalaisten suuri toivo tällä hetkellä. Hän on parhaassa arvontaryhmässä suomalaisista ja nyt peukut pystyyn Räisäksi. Hyvän näköinen lähtö, mutta hyvin painaa ja kaunis alastulo ja tuolla hän vielä näyttää, että tämä onnistui. 111,5 metriä. Hienoa, Räisänen. Ja nyt uudestaan tuo hyppy. 131 pistettä. Hyppy ei minun mielestäni lähtenyt aivan nappiin, mutta sitten hän hoitaa loppuun asti asiansa hienosti. Tuomareilta numerot 19, 19, puoli 19, 19 ja 19, 131. Mutta nyt räjähtää varmaan muuallakin kuin Kainuussa. Tapio Räisänen vuorossa ja vauhdissa. Ensimmäiseltä kierrokselta 111,5 metriä. Tarvitsee nyt noin 108 metriä ja me jännäämme. Kyllä ja pitkälle menee. Siinä saattaa olla jopa maailmanmestaruushyppy. Se menee 108 metriin ja nyt jännätään. Nyt jännätään, onko siinä maailmanmestari vai ei. Hyppy oli hieno. Siitä ei päästä yli eikä ympäri. Salpausselän monttu hiljenee. Kaikki odottavat mitä tulee. 19,5 ja ensimmäiseksi 156,6. Tapsa Räisänen, tuo 28-vuotias rakennusmestari, teki loistavan teon. Hieno hyppy ja hieno tuomarinumerot, niin kuin näette, 2 kertaa 18,5, 2 kertaa 19 ja 19,5 ja siellä riemuitaan aivan